Tänäänhän me kuulkaas rillataan. Sisällä on sen verran lämmin, että en rupea nyt tällä hetkellä lämmittelemään sisällä yhtään mitään pannuja tai kattiloita. Eli päädytään siihen, että mennään tuohon pihaan grillaamaan ja hoitaa vähän possua ja kanaa ja perunaa ja vähän höysleitä siihen kylkeen. Niin katsotaan, minkälainen grillipuppa tästä tulee aikaiseksi. Lihoina mulla on tämmönen grilliduo, missä on possun grillipekoni karamellia ja kanan paistileki hot honeya. Tää oli tämmönen tarjoussetti. Toinen näköinen tarjoussetti oli sitten tämmöiset paistinperunat. Nää olis kanssa voinut tehdä itse, mutta nyt en jaksanut ruveta tekemään. Ja sitten halloumijuusto. Tämähän on aina hyvä. Ja toinen, mistä en ihan oo sitten varma, niin on tää maissi. En oo pitkä aikaa syönyt, mutta maistetaan. Sitten ajattelin tehdä myös salaattia tähän, kurkkuu ja kerässalaattia, tomaattia ja sitten tuommoinen kesäsipulinippu. Aloitetaan nyt tosta, että kuoritaan toi kurkku ja pestää ja sitten joidaan tietysti sitä vitti kokonaisena kanssa suuhun työntää. Sitten sama homma myös tälle kerässalaatille, että vesuja leikkuu. Ainoastaan tietysti tää kantanappula heitetään menemään, että sitä ei viitti puriskella, se on vähän kovan oloinen. Sipulinippu myös pestään. Mä tykkään aina pestä nämä kaikki. Kuvittelen varmaan, että joku siellä likasilla sormilla näppäilee kaupassa näitä, mutta tuskin kai sekin nyt on ihan vaan harhaluuloa, että siellä ei kukaan niitä jaksaisi räpeltää rähmäsormilla. Joo, sitten tomaattia. Minilummutomaatteja. Näitä tässä on vajaa purkillinen, niin tämä riittää kyllä tähän salaattiin oikein oivallisesti. Joo, salaatti näyttäisi olevan aika valmista ja vähän sekoitella, että saadaan kaikki sekaisin. Sitten on tietysti tämä maissihommeli. Mä ajattelin tämän toteuttaa tällainen, että pistetään tänne folion sisään ja sitten rypsiöljyä, mikä on chilillä maustettu, niin ihan pikkusen sujautetaan tuohon päälle ja sitten voi nappula tuohon väliin ja sitten vielä valkosipuli murskaa siihen. Vähän antaa semmoista extra flavoria ja kääritään nyt kiinni ja uumarilliin. Nämähän saa täällä köllötellä koko ajan nämä maissit, että siellä ihan hyvin tarkenee. Sitten nämä potut. Tämähän on ihan naurettava helppoa, että työnnetään vaan rasia tuonne grillinuumeniin ja unohdetaan sinne. Ja otetaan tämä halloumikäsittely. Mä teen tästä tämmöisiä noin sentin paksuisia viipaleita. Ja suihkauttelen pikkusen tuohon pintaan chilirypsiöljyä. Niin ei ihan heti pääse kärvähtämään rillissä. Vartin verran aikaa tässä mulla on vierähtänyt touhuillessa ja otetaan tuosta vielä ihan pikkuruikkasut öljyä tuohon parilalle ja pistetään possun grillipekoni karamelle viipaleet paistumaan ja mukavastihan ne siinä rupeaa tirisemään ja rallattelemaan. Otetaan tähän etuaalle sitten noin kananpaistileike hot honeyt. Tää grilliduo setti on mulle ihan uusi homma, en oo aikaisemmin maistanut, niin jännä nähdä, tykkäänkö vai enkö tykkää. Voi olla hyväkin, en tiedä vielä. Mut jos joku on hyvä, niin tää lihan tirinä ääni, kuunnelkaa. Ai että, siinä se tirisee. Sit välillä pitää muistaa pistää luukkoa vähän kiinni. Ja hetken päästä sitten taas suihkutellaan vähän chilirypsiöljyä siihen ja käännellään lihoja ja muutenkin nautitaan tässä kesästä ja tästä grillaamisen tuoksuista ja äänistä. No niin, nythän siellä pikkusen tilaa jostakin syntynyt, toi noin halloumit pääs kans kyytiin ja usein sitä öljyä sinne ja siinä vähän fiilistellään ja käännellään ja odotellaan, että päästään kohta nautiskelemaan näistä grillin antimista. No niin, puoli tuntia aikaa mennyt. Nyt rupeaa olemaan siinä pisteessä tämä homma, että ruvetaan ottaa sapuskoita rillistä pois ja siirrytään tuohon sisätiloihin ja ruvetaan kasaamaan annosta. Kaikkea kun lapioidaan tuohon lautaselle sillä sopivassa määrin, niin ei voi tulla muuta kuin hyvä.
vai mitä mieltä te olette? Näyttäisikö tämä annos teidän mielestä syötävän hyvältä? Mun mielestä meinaan näyttäisi. No niin, ja jonkunlaisia käytöstapoja noudattaen lakki pois päästä ja sapuskaa suuhun. Siitä lähtee heti ensimmäiseksi grillipekonia ja on meinaa todella rapsakkaa ja maukasta. Kanakin muuten on ihan ok, mutta siinä vähän tuntuu olevan jotain tuommoista jännettä kautta kalvoja. Mutta mun mielestä kyllä tämä maustepuoli on tässä ihan tässä grilliduossa oikein hyvä. No mitäs se maissi? Maissi ei ole pitkiin aikoihin syönyt. Ja johtuuko just siitä, että se nyt jopa maistuukin oikein hyvältä? Oikein hyvä buffettihan tässä saatiin kuitenkin aikaiseksi. Ja tuo possupekoni se oli ihana tuommoista rapeeta ja suorastaan karamellisoitunutta. Vähän semmoinen kulamainen maku siinä myös oli. Ja pikkusen tuntui, että on semmoinen jopa tulisuus. Ehkä olisiko ollut toi rypsiöljy, mitä käytin, niin olisiko siitä tullut tommoinen pieni tulisuus vai oliko sitten jo valmiiksi noissa grillikombomauseissa sitten pientä jotain semmoista chiliin poikasta. Joo, tähän väliin pitää vähän edittipöydältä huudella, että kyllä ne mausteet tuli sitä grilliduosta. Siellä oli chiliä, mustapippuri, jalapeno, paprika ja kaijanne. Kiitoksia oikein paljon, kun kattelit tämän kerran sen videon. Ja jos tykkäsit tästä meiningistä, niin paina kanava tilaukseen ja peukut pystyy. Nähdään taas ensi kerralla.